Terve, Raatokainen. Terve, Intru. Onko hyvä meininki? Aivan hyvä meininki, kyllä, joo. Okei. Mitäs mitä? Pelataanko? Pelataan heti, kun painat it's ready. Joo, tää lataa vielä. Mutta oletko sinä oikeasti valmis? Olen. Me olemme menossa murhatunneliin numero 5. Niin ollaan. Tai jotain. Ja tämä on jakso 7. Mikä meidän veikkaus on? Montako ruumista tulee tässä osassa? Mä luulen, että... Ja nyt mä mietin tätä asiaa. Mä oon player one, koska tässähän käy silleen, että jos me vaihdetaan se kesken kaiken, niin sit se kääntyy just päälailleen, että sit sä oot edelleen pinteessä ja meitä niin, kattelee jostain no, helvetin screenin kautta. Joo. Okei, mut nytten. Have you seen Mark? No. Hetkinen. I've seen the Met though. Mitenkä pitkälti tää kello? Ai, jaha. Joo, tää tuli, juu. Elikkä nyt ne menee sinne huoneeseen, mihin se Dume tulee ja sit just joo. No niin, joo, ei se mitään. No just tämä, kyllä, joo. No katsojille pikku muikkari. Meitä kuitenkaan oo kattonut sitä loppuun asti sitä videoa. No sepä ja ihan itse kukaan en muista, että se mitä on syönyt tänään päivälliseksi, niin ihan hyvä katsoa, että mihin me oikein jäät. Niin no, I don't know my name. Say my name, what is my name? I don't know my name. I can't remember my name. No niin. Ai. Jeesus. Onko hän täällä? Onko hän täällä? Täällä? Vaikka nyt hän on hyvin kaukana kyllä tästä. He's watching everything. It's more than that. He's watching everything. Utilities running through here, hydraulics, electrics, everything. It's like a nerve. Olihan tällä rahaa tällä kaverilla, että kai täällä nyt jumalauta luulisi olevankin pelit ja vehkeet. No se näyttää nyt siltä, että kaikki massat on mennyt tähän yhteen huoneeseen, koska tuo on muuten aika semmoista askeettisen näköistä. Niin outo. Ei siellä kyllä niin kuin pientä pintaremonttia ole kyllä tehty. Joo, ei. Pientä. Se on tämä huone ja loput on... Oho, nyt on Megan... Nyt ei tarvita CD-soitinta vai mikä perkele toi. Menkää nyt johonkin, kun mä en pysty liikkuun. No kun sepä. X-Mine. X-Mine, Behringerin mikseri. Hei, täällä näkyy kato. Täällä on kuvassa tää keltatakkinen ukko, kenelle meni se, sä lävistit sen rintakehän, mutta sehän on fucking tommonen. Se on mannekiini, niin kuin yes. Jumalan kautta mä tiesin tämän. Mä tiesin tämän homman. Siis, mutta edelleen se vähän niin kuin jos me ollaan laittamassa jätkää siihen, niin kuin on sovittu psykologiseen testiin, niin sehän ei poista sitä niin kuin peruspremiisejä sitä tilanteesta. Tuo mun green screen on taas ihan pitkin helvetin. Joo, sun pitää nyt miettiä, mitä sä sanot seuraavaksi. Mulla jäi tää juttu kesken, kun sä huusit sieltä, että kato. He's just not wired like the rest of us. What's the difference? Crazy implies out of control. Look at this place. This is methodical. To Brandon. That's not crazy. No. Look. Brandon. See? Lonnie's crew. Our every move. Charlie, furnace crossed out. Wait, he's wearing the mask as part of the performance. Sillä on täällä, tää on siis sen tämmönen headquarters tää mielestä. Se on merkannut, että Charlie on nyt pyyhitty yli. Furnasessa henkisen menettänyt. Sitten se olettaa, että me ollaan X-paikoissa. North Corridor, Basement, South Corridor, North Corridor. Police officer scars. Se olettaa, että se on saanut meidät nyt nalkitettua, katon niillä aivan seinän siirroilla. Mutta se ei tiedä, että me tiedetään, että se tietää. Mitä me tiedetään? Police officer Carl Stanley, Chicago Police, City of Chicago, Incorporated. Oh yeah. There was some police badge. Mikä tekee himomiksiin tällä mikserillä ihan kohta. Oh yeah. Siis nää vaan niinku ihan kasuaalisti, tiiät sä, on täällä niin huoneessa, vaikka se äijä on vittu tossa vieressä. Just näin. Lunnit crew, lunnit, consequenceness, eikö se niin sanota? Perseveres. Täällä on jonkun poliisin badge. Mä just sanoin sitä, mutta sä taisit just säätää sitä crane. Joo, ja kyllä mä kuulin, että sä puhuit sellaisesta poliisiasiasta. No niin. Mä menen tänne upstairs.
Katoit sä tän poliisin pätsin vieressä oli tämmönen pitkä litania taas jotain. Joo. Amber Harris Hask. En mä tiedä. Voi olla. Hei, täällä on nauhuri. What is this? What is this? Upstairs. I understand that you are making voice recordings to your mother. Neljä. Neljä ilmalämpöpumppua oli tuossa seinätty näköjään. Sopivasti niinku tulosuunta tänne sisälle. Hei, punainen nappi. Ei pysty painaa, voi voi. Mutta tällä ilmeisesti ohjataan näitä saatanan seiniä. Yes. Oh yeah. Nalkitetaan se mulukku. Joo. Look at this. Kahtopas tätä. Tämä on hyvä näin. Saisiko semmoisen savoksi tulkatun version tästä? Sä oot ehkä parempi siinä. No tämännäkö tuonne? No suottapasi olla sutta siellä olematta, niin... Kyllä! Kyllä! Kyllä, kyllä! Kuopio on kyllä mahtava paikka. Se on se. Muoliman napaa, niin kuin sanoo. So we got him to go down this hall and we trapped him between these two moving walls. There's no other way out of there. Mitä luulet, Raatokainen, onkollaan, kun me jo yli puolen välin? One of us is going to have to be bait. Osa 7, kyllä mä haluaisin kuvitella, että... Too risky, Jamie. So is letting him run free. Niin. I'd say that's more dangerous. Come on. Dangerous, dangerous grounds. If something goes wrong, one of us will be dead. Yeah, I'm not super into doing it, but I am done being scared of what's around every corner. There's no second chances here. Who's gonna do it? Oh no, there's no second chances. I'll be the bait. Jamie, no. I'll be the bait. Yes. Oh yeah. One of us has to. Sä uhraudut tiimin puolesta. You are giving one to the team. It looks like it's going south. Get the hell out of there. No argument here. Sanotaanko... Mulla on talttapää ruumimeissillä, mitä hätää he? Mä oisin voinut ottaa sen. Mut mä annoin sun pitää sen. Here, take it. If the mech comes for you, fuck his shit up. Fuck his shit up! Mä ikään sen verran kuule bolsikas nainen, että... Kyllä. I will fuck his shit up, man. Please come back. That's my plan. Joo, tää pystyy hoitelemaan dumeetin ihan paljain käsin, se ei ruuvareita tarvii. Kaksi vahanukkeen halaa toisiaan, todella jotenkin. Tää on noista pelottavin kohta koko pelissä. Noitten naamamallinnukset. Jos joskus palata, pelintekijä kysyy meidän lärvejä tähän peliin, niin voi sanoa heti, että ei. Okay, be ready. You're gonna have to time it right to muistan yhden kaappikohtauksen, missä saattoi olla vähän enemmän hätää. Mikä oli kaappikohta? Minkä semmoisen muistan? Mene sinne kaappiin. Mene kaappiin. Mene kaappiin. Intro, mene kaappiin! Tämä on hyvä, kun meidän pitää fiilistellä omia highlightsia, kun muu ei ole fiilistelemässä. Kuulit, luitsa, luitsa. I think I love you. Oh no. Oh no, please don't leave. Vielä kun mä sanoin silloin vähän aikaa sitten, että tässä ei nyt varmaan mennä enää mihinkään kovin suuren höpön assuttamiseen, enää kun on päästy murhaamisen makuun, mutta... Et sä voi päästää sitä sun rakasta sinne. Sinne vaan. Ja intro is Jamie. Eikä okay, fuck. Sä sanoit, että jos nyt oltais vaihdettu. Ja mä joudun ohjaamaan tietysti tätä seinää, sit en helvetissä ohjaa kyllä mitään seiniä. Oi vittu. Hui jumalauta, kun tuli parempi puolisko tuolta ovesta. Arvoa miltä näyttää, kun mäkin tulee tämmöiseen puolipimeeseen käytävään, ja sit multa niinku pikkuhiljaa raottuu tuosta oviin niinku vasemman silmän kulmasta. Hei, kuuntele. Sä juokset nyt tuo käytävällä, mutta Dumet on nyt siellä huoneessa, missä oli ne mun murhaajamannekiinit, ne tohtorit. Okei. Mulla ei ole mitään hajua, että mikä se huone on. Hyvä. Tosi hyvä. Mennään sua. Näet sä mua? Mitä? Miksi se? No nyt mä näen sut, jes. Nyt mä näen sut. Hyvä. Meneekö mä tänne? en tiedä.
Mä oon jossain tämmöisessä, täällä on jotain sairaalasermiä ja mä oon umpikujassa nimittäin. Joo, sä, joo, se on just se huone varmaan, jos on sairaalasermi ja se seisoo se äijä siellä keskellä sitä huonetta. Ei seison, ei seison. Täp. Mä oon umpikujassa. Okei, sä menet nyt sinne suuntaan. Joo. No sen mä näen sut nyt tossa, hyvä. Ai vitsi, tää on jännää, tiiäks sä, tää on jännittävää. Tuolla, mä pystyin katsoa tuolta toista suunnasta seinän läpi, mutta siellä ei näkynyt ketään. Mut nyt sä menet sinne suuntaan, että mä pystyn kameralla. Tässä on numeroita, seuraan. Joo, tässä on numeroita seinässä, tossa on 6. Nyt mä menen takaspäin tänne, mistä mä tulin. Joo. Täällä on helvetin pimeätä. Tuutko sä täällä nyt jotain, näkyviin? Mitä voi tutkia. Tuutko sä nyt näkyviin siihen käytävään vai et? Mä löydän täältä jonkun lantin taas. Mä hukkasin sut. Hienoa. se on erittäin tää hienoa. Tää is fucking excellent man. Toi ei pelota yhtään. Okei, mä lähden takas sinne. Ei tässä ole muutakaan vaihtoehtoja. Mä oon... Noniin, joo, tästä kamerasta mä saatan sut ehkä nähdä. Noniin, juu, nyt oot takaisin kuvissa. Rillit hyvä. Kuvissa! Rillit huurussa, mitä sitten? Ei tässä ole muuta vaihtoehtoa kuin mennä tänne. But you are fucking running, I cannot see you. Noniin, joo, nyt mä näen sut, hyvä. Mä voin katsoa sinne. Tästä läpi. Odota, menet sinne nyt varovasti. Ja sit kun oot päässyt siitä ovesta, onko sinä ovi? Tässä on vaan reikä, ei pääse siitä. Okei, no menet siitä suoraan sit sinne. Joo, ei sit oikein nyt tästä. Noin, ja nyt odotat siinä ovella heti. Mä yritän löytää sut. Onko se hotellikäytävä vai mitä siellä on? Ei, tää on tämmönen yksi huone, missä just tommoset sairaalasermit. Sitten tässä on jotain maalitärpättipurkkeja ja työkalulaatikoita ja yksi takka. Ja... Liikuppa. Liikun. Joo, et sä et oo toi tyyppi. Tää ainoa sermihuone, minkä mä näen, on just se, missä oli ne kaksi semmoista lääkäri-tohtorimannekiinia. Ja nyt tuossa seisoskelee joku keskellä huonetta, mutta mä en näe sinua. Nyt mä avaan jonkun sermin, En tuu säikähtämään ollenkaan tässä. Siis ei ne ole mitään semmoisia sairaalasänkyjen väliin tulevia sermejä. Fuck, säikähin omaa peilikuvaani, niin ei mitään sen pahempaa. Mä menen nyt jostain takahuoneeseen, niin tämmöiseen perävarastoon tältä vähän peilin välistä. Nyt mä oon tämmöisessä välitilassa. Ootkohan sä sitten ollut tässä huoneen? Menepäs takaisin sinne huoneeseen keskelle, missä sä olit. En varmaan mene, kun mä menen tänne huoneeseen. Nyt mä oon toisessa huoneessa. Sä kuuntelet nyt mua, koska mä autan sua tässä. Hyvä. Mä katson tämmöistä ikkunasta läpi. Täällä näkyy joku, just meni joku ovi hiljaa kiinni. Ui saatana, sekä välitystä oveen. Ei kun ikkuna eestä. En säikähtänyt yhtään. Ei tullut kylmät päreet, kun ihan silleen pikkusen. Helvetti hyvä, että nyt Raatokainen joutuu tätä meitsin roolia. Nyt se hävisi sieltä saatanan sairaalasänkyhuo tai sieltä huoneesta. Joo, se käveli tuosta mun ikkuna eestä. Shit. Nyt mä en pysty enää seuraamaan. Go, Jamie, go. No niin, mä otan täältä jonkun sorkkaraavan nyt matkaa. Otahan hetki. Ei kun lantteja vaan. Rahaahan tässä tarvii, eikä mitään muuta. Onko se, it's the light. I can see the fucking light. Siis mä vaan seison ihan vitu, no niin, huh. Joku todella valaistussa huoneessa, mutta nyt siis. Okei, mä menen nyt tästä käytävään. Meneen käytävään. Et me käymällä vaan käytävään. Katsotta kumpaanko suuntaan. Meikö mä tuohon huoneeseen, missä se dumeet just näkyy? Mä en pysty sua enää seuraamaan. No, mä menen niin lähelle sitä paholaista, kun pystyn. Mä en pysty enää liikkumaan tällä mun hahmolla. Mä pystyn vaan katteleen ympärilleen. Okei, okay, hyvä. Nyt me odotellaan sinua sitten. Mulla olisi ollut vaihtoehto lähteä myös täysin toiseen suuntaan, mutta se nyt olisi ollut liian ilmiselvää. Ja mun Discordissa kuuluu jotain pampulaa ääniä koko ajan. Mä en tykkää nyt yhtään tästä hommasta. Ota hetki. Tykkää pampulaa äänistä. Ota nyt perkele. No niin, mä menen tonne nyt. Mä menen just sinne, mihin se dumeet meni äsken. No niin, täältä löytyy huone, jossa on jotain. Varo! Ui saatana, se on tossa, se on tossa. Noin. Game on, bitch. Mistä mä näen sut? Mistä mä löydän sut apua? Dumetti kävelee nyt siellä, missä mä menin piiloon. Yes, and I'm running away, but I cannot... Ui, cuts, ei kun quick time systems, all right. Nyt mä saan jotkut VHS... Run, bluff, bluff, mä bluffaan sitä. Stay the fuck
stay away, fuck away from me, you psycho. Yes, I did. You I stupid fucking him. Psycho. Mä bluffasin sitä, että se pääsee mahdollisimman lähelle mua. Mikä nyt on mua vaivaa? Ja seinä meni mun eestä kiinni. Seinä meni mun eestä kiinni. Perkele! Ja nyt se on mun vieressä. Ja nyt se löi puukon mun rinnasta läpi. Ei, kun se löi mun ranteesta läpi puukon. No se on ihan paljon parempi. Jumalauta, mä panikoin. Siinä oli toi... Siinä oli semmonen juttu, millä mä saan sen seinän... Ai... Ei, intro! Ai... Sori, mä en tiedä mitä siinä tapahtui, se oli niin nopea, mä en voi sanoa, älä tapa sitä Jamie, ei tule lopeta tätä peliä, se tapaa sen, älä tapa sitä. Läpi, kun sä et osannut jotain tehdä. Siis siinä oli semmonen aika, missä sitä nappia piti painaa ja mä painoin ja se ei mennyt siltikään oikein, älä tee sille Jamielle mitään. No ei, nyt se löi mun selkään sillä puukolla. Mulla on vasta mennyt puukko ranteesta läpi ja mun selästä. Ei, tää ei käy, tämä ei ole hyvä asia nyt, minä en pidä tästä. Musta tuntuu, että mulle saattoi käydä aika huonosti. No kyllä mä luulen, että sieltä joku mahdollisesti tärkeä osa selkärankaa meni juuri rikki. Joo. Siinä oli vaihtoehto yks... vähän aiemmin mulla, että bluffaa vai juokse. Mä bluffasin. Mä en tiedä, jos mä olisin juossut. Olisiko se muuttanut mitään, koska sä edelleen kontrolloit sitä seinää siellä. No niin, ja nyt se on täällä. Kuinkahan lyhyt läpipelutista tuli? Meillä ei ole monta enää jäljellä. Haluun nähdä kyllä ton omalta videolta uudestaan, että mitä siinä tapahtui, koska siinä se oli todella nopea tilanne. Mä en ymmärrä yhtään, mikä se mun fucking bluffi oli. Annettiin vaan vaihtoehto, että bluffa, niin mä hakkasin seinää. No niin, tuu tänne, bitch, tuu tänne. Lähinnä vaan siis päästin sen lähemmäs mulle. Oh no. Mitä nyt tapahtuu? Aaron, wait! Mitä nyt tapahtuu? Nyt sä otas ruumimeisseli ja sen Bruce Lee shit man, woman. Niin, no katsotaan nyt mä kämmään uudestaan. Tosiaan game over, tää oli viimeinen jakso. Kiitos kun katsoitte. Kiitos kun katsoitte. Oh no. Ovi kii. Öi. Special feature unlocked. What an excruciating way to go. I suppose Jamie lähti oikeasti noin. Puukko ranteesta läpi. Puukko selkään. It's not the first time she's let down a friend of hers like that. Tulee aika semmoista rajoa psykologista kiusantekoa tältä T-tonnilta nyt. Mut hei, ei joka kerta myöskään kun mä tämän pelisarjan pelissä niinku tapatan jonkun. Tää menee top 2 kyllä sen kuristamisen kanssa. Perhaps you regret not taking me up on the offer of a hint earlier. Would you like toi kyllä niinku toi jäi kyllä nyt ärsyttään, koska en tietenkään, mä vastaan no. You mä vastaan yes. Odds. Try to get on the same page before it costs you more than a little help. Kyllä me ollaan kyllä niinkin tukkusessa tässä koomassa. Voikohan, mitenkään paljon huonommin tää voi mennä? Mäkä väänti liekityshuoneen vivusta, jossa oli 3 liekkiä. Lisää liekkiä. Joo, ei ole tarpeeksi liekkiä vielä. Tänne tulee kaasua. No hei, entäs mä väänän tästä vivusta, missä on 3 liekin kuvaa. Ja siinä maha, missä painitaan. Mäkä on... Valokuvaa median omi feikkimies. 21 mintsaa. Paljon 18. Sulla? Pitäisikö vielä ottaa vähän matkaa? Kyllä, me kyllä halutaan nähdä, mitä median omi tekee nyt, kun kamera on hapossa. Ei kun niin median omi on hengissä vielä. Näinpä, kuule, ja melkein hyvää buukia. En roiku kuin katosta jostain. Eli meillä on nyt vielä 3 hengissä. Niin kuin 5. Pahoittelut. Väärinkäsitys roikun putkesta. Olen persen vasten lattiaa. Näetkö sä samaa, mitä mä... Näin. En, joo, siis tarkoitatko, että sä olet sinne persen vasten... katsojille tässä tuota niin näemme. Kuka rämpyttää? Mitä sä rämpytät? Et sä saanut rämpyttää? En saanut rämpyttää. Mä kattelin mä medianomia. Niin kovat meni putki poikki kuule. Mut sä oot Mark. Mä olen Dumetin kanssa täällä. Is he gone? Ah!
Marki, ei, hän ei ole gaan. Hän löi juuri puukon ovesta läpi. Aha, okei. Okay. Tytöt hyppää nyt parvekkeelta ja menehtyy sitten tietysti siihen. Älä hyppää. Tota... Mua ärsyttää oikein se, Jamie kuoli. Mua kanssa pikkusen. Oli aika tyhjyyttävää lähtöä. Se oli senkin mielikuvituksellisen. Ei vittu, mä painoin väärää nappia! Oh, oh no! Nyt intro loppuu, se väärien nappien painaminen. Siis tossa on joku millisekunti aikaa. Nyt otat puoli millisekuntia seuraavaan päätökseen. No, I can't leave you. Just go. Meikä ulkon. Meikä on tilannut taksin. Oh, Dumetti on mun jalassa kiinni. Katolla potkaisesta naamaa on noin hyvä. Yes. Get away from me! Tiukka setti! Kerro mulle, mitä sillä tapahtuu. Näet sitten mun videolta. No, mä medianomailen täällä vaan sitten menemään. Joo, nyt mä varmaan naputan taas. Naulaan ja naputan. Ja Dumetin naamaa hiukan jalalla taputan. Mä löysin irtokäden ja avaimen. Changing room. Okei. Okay. Ja vittu heti väärin. Mä en ainakaan tee mentaalista facepalmaa. Mä ymmärrän intro, ne on pahoja juttuja, ne on pahoja paikkoja. En ole itse suoriutunut yhtään niin paremmin. Musta joukkuehenkeä, kuten luoda tässä vielä kaiken epätoivon keskenään. Epätoivoisesti, epäonnistuneesti. Vittu, nyt juostaa, nyt ei piilouduta. Nyt juostaa, oi! Nyt mä keksin, kuinka tää hiiri toimii. Nyt mä en enää kämmää. Siinä on kaksi nappia. Se on just ne. Now shut the fudge up. Shut the fudge up. Oi, potkasin siihen. Yes! Oh man. Yes, kick it like you mean it. Yes, I kick it. Oh no. Mä ei sanon sulle, että tietää, tää... että se on jossain katolla, niin mulla ei mitään hätää, niin? Tää... niin kuin Cheek sanois, ei kun Elastinen vai kuka sanoo, että tää eskaloitu yhtäkkiä. Napu, napu! Aa, vittu, mä kämmäsin kaksi kertaa putkeen! Ei, kun vittu, enkä tiedä, mitä sanoa. Enkä mennykään. Enkä mennykään, mä painoin oikein. Dumee tippu katolta! Uskomatonta. Oh my god, Kate! That was badass! Hengitä, hengitä. Älä hengitä muovipussiin, hengitä paperipussiin. Okei. Okay. That was tight. Oh shit, mä näen jonkun väläyksen kohta. That was tight. Toit like a toiger. Oh shit, toivottavasti peli ei kaatunut just tähän flashbackiin, minkä mä näin. Nyt jääty aika jäätävään kuvaan meikän kuva. Ja laitetaanko tosta cliffhanger osa tauolle? Yes. Joo, näin me tehdään. Tää meni nyt vähän sekoiluksi, mutta mulla oli taas niin kuin tuttuun tapaan, mulla oli täällä oikeesti taas niin kuin piru irti. Piru irti merrasta ja tota niin, jatketaanko seuraavassa osassa? Näin me tehdään. Okei. Kiitos, Raatokainen. Kiitos, intro. Joo, moi. Moikkelis, koikkelis.